tämähän nyt liittyy tietenkin tämä Karustelun kylätoimikunta, kun aikoinaan meitä pyydettiin tosiaan, että tuota, kun lähtö olisi täällä tarkoitus tuossa sovussa olla, tai Melonnassa tosiaan, niin. Ja sitten oli puhettu sitä, jotta kahvia makkaraa tosiaan tuota, niin tässä tarjotaan. Ja tämä on tämä meidän paikka sitten tässä pikkuhiljaa tuota, niin aina eteenpäin ja eteenpäin valmistunut. Että tuota, niin vuotta nyt muistakaan, milloin tässä nämä ensimmäiset rakennukset on tähän tuota, niin rantaan tullut. Ja sitten tuo kylätalo tuossa on tosiaan kans, mitä me vuokrataan. Ja meillä nyt on melko monenlaista toimintaa tosiaan, ja tämä kyllä on tosiaan, tämä rantapaikka tosiaan yksi semmoinen helmi tosiaan, että nyt ei uskoskaan tosiaan, että tuota, niin Nivalassa voisi olla tosiaan näin komia paikkaa. Ehkä tämähän on nyt kolmas järjestyksessään tuota, niin melonta. Väkiä on tällä hetkellä noin 60 oli tuossa äkkiä laskea, ja osa jää pois Pidisjärvellä ja uusia tulee siellä sitten tilalle. Elikkä sillä mennään varmasti sinne 80 lähelle kokonaismeloja määränsä sitten. Oikeastaan tämä idea äitinä on ollut Ängeslevää Helinä mun mielestä, joka on hoksas, että me tarvitaan tämmöinen tapahtuma, missä tuota iltatapahtuma, mihin on aloittelijoiden aika helppo tulla mukaan. Ei ole vaativia osuuksia, että ei vaadi mitään koskilaskutaitoa eikä muuta vastaavaa. Tuota, se Helinä esitti meille ideaa, ja mehän sytyttiin heti ja ajankohtaa. Oikeastaan hirveän hyvä tähän aikaan ei ole enää muita sitten tuota tämmöisiä melontatapahtumia tällä alueella. Ja kun katsoo tää aakeita laakeita aluetta, niin hyvästi tänne on porukkaa tullut taas mukaan. Raahesta ollaan tulossa tänne tuotiin. Tämä on toinen kerta minulle. Viime kesänä olin tässä tapahtumassa ensimmäistä kertaa, ja nyt sitten päätettiin tulla vielä toisen kerran. Tämä oli viimeksi aika mukava tapahtuma, mutta oli niin paljon. Noin 70 meloja oli siinä. Joo, eli me tullaan tästä Kalajoelta. Me maahan tuodaan siellä näitä suppilautoja. Me ollaan ensimmäistä kertaa täällä Melonnassa. Tässä kyseisessä Melonnassa. Ja Mirjami tulee sitten Amsterdamista, Alankomaista. Ja on koti Espoossa, kun on siellä jonkun vuoden nyt asunut kanssa. Ja siellä on kyllä tultu meluttua ihan useammassakin melontakilpailussa. Ja nyt ensimmäistä kertaa sitten täällä eksoottisissa maisemissa. Siis tää on stand-up-lauta. Suppilauta Suomessa puhutaan. Elikkä tämän päällä seistään ja melotaan seisten. Elikkä tuo mela on tuommoinen 2 metriä pitkä, joka tekee sitä poikkeavaa. Elikkä seistään tuossa haara-asennossa. Tukeva asento, ja sitten vatsalihaksista lähtee se liike sitten, kun oikein kunnolla oppii melomaan, ja samalla haetaan kaikki laudatkin tässä tälleen demonstraatio, kun vedetään. No niin, ja tervetuloa kolmanteen rajalle melontaa. Vettä sattaa, ei pidetä pitempiä puheita. Elikkä ruvetaan pikkuhiljaa nyt kantaa kohta muutaman käytännön ohjeen, ja ruvetaan menneen vesille ja lähtää liikenteeseen, niin ei tarvi värjötellä täällä satteessa, niin päästään tuonne kuivaan vesielementtiin kaikki. Tätä Ilkalle ohjeen. No niin, kiitoksia Sepolle, ja niin isu osa varmaan minut tunteekin. Mä oon Ilkka Tuomikoski ja tuu Ylivieskasta ja toimin tämän Melonnan turvapäällikkönä. Ja näihin tämmöisiin tapahtumiin pitää turvapäällikkö aina nimetä. Ja niin mulla on tässä lisäksi apureita. On Sari Lehtola, nosta käsi ylös. Ei. Sitten Sirpa Puola takana. Ja Seppo Kallioon ja Jorma Männikkö. Missä Jorma on? Ja
Sirpa menee tuossa eellä ja tuota niin Seppo on peräpään valvojana ja niin me toiset sitten melotaan tuossa siinä välillä missä kohdalla milloinkin. Ja niin turvavälineitä niin liivithän ne pitää olla sitten kaikilla. Ja niin liivit pitää panna päälle ja meillä turvamiehillä on tuommoiset keltaiset liivit, jos jotakin sattuu, niin niihin yhteyttä ja tietenkin vieruskaveria, jos niin huono tuuri on, että joku keikahtaa, niin se pitää heti auttaa sitä ja niin sanaa sitten meille. Ja matkavauhti on sitten semmoinen, että niin ketään ei jätetä. Jos joku ei tykkää siitä vauhista, mikä on semmoinen sopevan tuntuinen vauhti, kun tässä on varmasti monen tasoisia melojia, niin ne, jotka lähtee meneen tuonne eteen, niin ne on sitten omalla vastuulla aivan täysin. Ei muuta kuin oikein hyvää melontaa. Thank you.
olisi jännä kanot. No niin, onhan tää hieno. Surfilauta on kehitetty tässä. Niin, tää on ollut ensin. Elikkä Havaijilla, kun on menty semmosella kaisassa tehdyllä, tän mallisella näköisellä vermeellä ja sit ollut mela. Silloin on päästy se sorebreiki, eli se ranta-aalo yli, kun on ollut se mela. Ja sitten on surfattu seuraavalle saarelle. Sitten sen jälkeen on keksitty surfilauta. Ja nyt on palattu tähän. 2000 vuotta takaisin tähän. Ota Johanna, niin minä... Jos on otsavaloja, kellä matkassa, niin ottakaa kaikki matkaansa. Ja jos veneitä tulee vastaan, niin hyvin saa ajoin pannaan palaamaan se valo. Muuten sitä ei tarvitse polttaa. Matkavauhti on suurin piirtein sama, mikä oli tässä alakuosuudellakin. Reissuhan meni kokonaisuutena ihan hyvin, että mitään isompia havereita ei ollut ja porukka pysyy ihan hyvin pääsääntöisesti kasassa, että aina siinä muutama hittaampi on ja tullaan pikkusen hittaamasti perässä, mutta homma ideahan on jo ollutkaan, että siellä mennään tuota aivan mahdotonta kyytiä ja sää oli, ei ollut aivan aurinkoinen ja paistavaa, mutta ihan tyytyväisiä meloja oli ja
Pidisjärvellä mä en nyt hirveän kylmissään ollut oikeastaan kettää. Pikkusen sitten taas kun parinkin yöllä tultiin rantaan, niin siinä nyt oli sitä kylmä viileni muutenkin. Niin luonnostaankin on vähän kiire lähteä pois. Ja muutenkin se yöossuus tultiin vähän reippaampaa vauhtia ja pääjoukko ei pitänyt siinä taukoja vesillä pikkusen ja ei rantataukoa pitänyt ollenkaan.